Akvaariokasvit. Yhteistyössä Akvaariokeskus, huippulaatuisten akvaariokasvien ostopaikka. Intian vesitähdikki on kotoisin Intian ja Burman alueelta. Se on erittäin vaatimaton ja sopeutuva laji, todellinen joka akvaarion kasvi. Intian vesitähdikin voit istuttaa etualalle, keskiosiin, taustalle ja päätyihin tiheiksi ryhmiksi. Kasvi soveltuu erinomaisesti myös kiekkoaltaaseen, koska se kestää korkeaa lämpötilaa. Intian vesitähdikki on varmasti parhaita kasveja aloittelijoille. Kasvi kasvaa jopa 10 senttiä viikossa ja sitä on helppo lisätä latva- ja varsipistokkaista sekä sivuversoista. Intian vesitähdikki viihtyy hiekka- ja sorapohjalla ja hyvässä valaistuksessa kasvin ylimmät lehdet alkavat punertaa. Lisää tietoa Intian vesitähdikistä sekä kaikkien akvaariokasvien hoidosta löydät Markku Varjon kirjasta Akvaariokasvit. Parhaat neuvot ja kasvit Akvaariokeskuksesta ja lisää lemmikkiaiheisia videoita osoitteessa lemmikkimedia.fi.